Moikka! Ja tervetuloa katsomaan kalvonnutta videota. Ja tuutte tykkäämään tästä kameravaloa haikaisee mun silmiä, mä sanoisin! Ja morjesta taas kaikille ja tervetuloa taas pitkästä aikaa uuden videon pariin. Tänään meillä on vuodessa ykkösellä sisään. Eli meillä on molemmilla mun pikkusiskon kanssa kaksi temppua, jotka pitää yrittää saada ykkösellä sisään. Ja mennään katsoa ekana, että millaisia temppuja täällä oikein tulee vastaan. No niin, eli eka temppu on siis se, että täällä on pallo. Tämmönen pieni pallo. Mitä se siellä se pitää saada tohon. Oi, kuinka vaikeet. Tuolta. Ja sehän on helppoa kuin mikäkin. Ja mitäs nyt tapahtuu sitten oikein? Ja sitten seuraava temppu on se, että pitää saada tää hattu tonne ylös. Ja nyt mennään katsoa viimeinen temppu. Että niin pitää saada tämä tussi, tämä tussi. Pitää saada tänne. Ja jotenkin tälle. Yes. Wow. Ja nyt lähdetään sitten suorittamaan näitä temppuja. Jai niin. Ei tossa kyllä vielä läheskään kaikki ollut, että olihan siinä aika monta pilalle mennyttäkin, joten mennäänpä nyt seuraavaksi katsomaan niitä. Oli kyllä helppoja temppuja. Niin. No, yksi meni ykkösellä, mutta yksi. Mullakin meni yksi. Yhteen kyllä meni aika hermot. Joo. Ja sanotaan tulokset yhtään ne. 3, 2, 1. 36! 45. 36. Ei sä voitit. Noniin. Kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi videossa ja se olisi moi.